Tsekkaa, mitä mä löysin. Kaikki muu olikin ihan homeessa. Pitää käydä kaupassa. Oma kämppä olisi kyllä jees. Saisi tehdä ihan mitä haluaa. Ja olla sunkaan niin paljon kuin huvittaa. Ja lintsää koulusta. Niin kuin me nyt. Oot olla faija himasilma, että se on täällä. Huolettaa, että missä se on. Faija on mullakin mielessä. Se on varmaan ihan raivon mulle. Mä olin se kultapoika, joka oli matkalla NHL. Nyt mä vaan rampa homo, jolle pokkaa mennä himaan. Eikä se huvittaisi. Sä saat olla täällä niin kauan kuin haluut. Mä et näkee faijaa sit, kun oot valmis. Sebastian tulee himaan kuitenkin jossain vaiheessa. Ja pitää mun omakin faija kohtaa. Pitää ottaa vastaan kaikki. Ja se tekin tuleekin. Miksei faija voi antaa mun vaan olla? En mäkään oo mikään Ilkka-fani. Mut se välittää susta. Se vihaa mua. Se on heittänyt mun tulos, mä sitten lähtenyt. Sitäks sä pelkäätkin? Mä oon sille pettymys. Mut en mä halua sitä silti kuulla. Mä oon aina sun puolella. Muista se. Pitääkää vaan tottua siihen, ettei mulla enää faijaa. Ei tuosta niin pahan yllätyksenä. Missäs Lari on? Miten niin? Sun pitää nyt kertoa totuus. Sehän sanoi, että se menee suoraan kotiin koulun jälkeen. Te molemmat kuulitte. Lari ei ole tullut kotiin. Missä se on? En mä tiedä. Ehkä se meni kirjastoon. Tai Mooseen. Mikä kuulustelu tää nyt on? Sä tiedät, missä Lari on. Kerro se mulle nyt heti. Me lähdettiin Larin kanssa kouluun. Ja sitten se sanoi, että se menee siitä suoraan kotiin. Ihan niin kuin me sovittiin. Miksi ei Laria jo kuulu? Miksi ei vastaa puhelimeen? En mä tiedä. Sä et taida puhua nyt totta. Lari on ollut monta viikkoa poissa kotoa. Se on alaikäinen, mä oon siitä huolissani. Ei se mun vika ole. No kenes sitten? Sinähän sen käännyt. Ei! Rauhoitutaan nyt. Larin katoaminen on ihan tarpeeksi vakava paikka. Ei meidän kannata ruveta tappelemaan keskenämme. Se tulee varmaan ihan kohta kotiin. Mä en todellakaan tiedä, missä se on. Mä kertoisin, jos mä tietäisin. Ilkka, me ollaan suhun heti yhteydessä, jos me kuullaan jotain. Parasta onkin. Mä vihaan tota käppänää. Se on vaan huolissaan. Ihan sama. En mä voi auttaa. Kyllä voit. Ja sun pitää. Nyt sä pyydät Laria soittamaan isälleen. Ilkkaa sä ehkä pystyt huijamaan, mut mua et. Te pojat ette ilmeisesti tajua, miten huolissaan Ilkkaa Larista. Sä et voi enää antaa sen jatkaa tommosta pakoilua. En mä voi Laria määrätä. Mut sä voit puhua sille. Se kuuntelee sua. Elias, sä oot fiksu poika ja sä varmaan ymmärrät, että tää asia on nyt selvitettävä, eiks niin? Mä en oo tehnyt mitään väärää. Jättäkää mut rauhaa. Mihin sä nyt oikein meet? Mooseen. Jeesus, mitä teinidraamaa. Väkisinkin tulee oma nuoruus mieleen. Onneksi me ollaan saatu faijan kanssa noi hommat selvitettyä. Oliks faija pulteessa? Ainakin se halus sut himaan. Jos Kalle ja Katariina ei olisi ollut paikalla, niin eiköhän se olisi nostanut mut tässä seinälle. Se on hullu. Sori, että sä voit kestää tällaista. Et sä vois sille mitään, että se on tollanen. Mut mä en usko, että se luovuttaa. Se etti just vaikka maan ääristä. Siinäpähän ettii. Mä jaksan nää sen pomotusta. Pitäis lähteä puntille. Tuut sä messiin? Oot sä tosissas? Miten niin? No punttienkaan ähkiminen ei oo ehkä ihan mun juttu. Mä oon käynyt Amadeuksessa lähinnä tsekkaille timmeen miehiä. No niin sä voit tehdä nytkin. Sä voit tsekkaa mua. No siinä tapauksessa mennään hakemaan mun kamat saman tien.
Nyt poika puhutaan.